Hei afsystisör kudlari palossa pisoaus olet olka passanier. Tässä on Ben Glinski, Livegoodin perustaja ja toimitusjohtaja. Viimeisten 20 vuoden aikana olemme lanseeranneet ja johtaneet joitakin koko verkostomarkkinointialan menestyneimpiä tuotteita ja yrityksiä. Olemme auttaneet satoja tuhansia ihmisiä ympäri maailmaa hankkimaan lisätuloja kotoa käsin, maksaneet lähes $1 miljardin palkkiot, ja meitä on esitelty kaikkialla internetissä, lehdissä, sanomalehdissä ja jopa televisiossa. Ihmiset kysyvät usein, miten yrityksemme ovat menestyneet niin hyvin, kun tuhannet muut ovat epäonnistuneet. Vastaus on yksinkertainen ajoitus, verkostomarkkinointialan yhteiskunnan ja talouden trendien tunnistaminen. Kun inflaatio on korkeampi kuin koskaan, kaasun hinta on noussut, mikä aiheuttaa sähkölaskujen nousua, asuntolainojen ja vuokrien maksut nousevat ja matkustaminen kallistuu. Ihmiset etsiviä keinoja säästää kun rahalaadusta tinkimättä. Tämän vuoksi verkostomarkkinointiala on suuressa tiehaarassa. Tuotteista on tullut yhä yli hinnoitellumpia vain siksi, että yritykset voivat maksaa suuria palkkioita ja korvaussuunnitelmia. Mutta kun ostotottumukset ovat muuttumassa poispäin kalliimmista tuotteista paremman arvon etsimisen vuoksi, tämä malli ei vaan vastaa sitä, mihin ala on menossa. Jos tarkastellaan joitakin verkostomarkkinointialan suurimpia yrityksiä, kuten Herbalifea ja Usana ja Nuskinia, niiden tulot ovat laskeneet jopa 20% vuoden takaisesta, kun taas Walmartin ja Costcon kaltaisten yritysten tulot ovat kasvaneet 9 ja 20%. Verkostomarkkinointijohtajamme Nader Katsanin sanoin, päivät jolloin myydään ylihintaisia tuotteita, jotta muutamat ihmiset korvaussuunnitelman huipulla voivat rikastua, ovat ohi. Siksi loimme Livegoodin. Yhdessä uskomattomien terveys- ja hyvinvointiasiantuntijoiden Ryan ja Lisa Goodkinin kanssa olemme luoneet valikoiman maailman laadukkaimpia ravintolaisia, joita ihmiset tarvitsevat, ja tarjoamme niitä jopa 75% halvemmalla kuin mitä muut yritykset veltaavat heikompilaatuisista tuotteista. Otetaan esimerkiksi orgaaniset superpunavalmisteemme, luultavasti paras sydän- ja verisuoniterveystuote, joka on koskaan luotu. Korkeampi laatu ja enemmän antioksidantteja sisältäviä ainesosia kuin jopa myydyimmät ei-luomulaatuiset superjuurikat ja alle puolen hintaan. Entä sibitsellimat muut yritykset myyvät 5 man seversinjolio jopa $80. Meidän tuotteemme on korkealaatuisinta Sibdeski, jota on saatavilla missä tahansa, ja 75% CBG-llä. Se on 50% vahvempaa vain $18, eikä vain sitä, vaan jokaisella korkealaatuisimmalla tuote-ilmi on täysin myös prevensychen pullonraha takisin tako. Jos et ehdottomasti pidemmistän tilaamasti sen. Livegood tuotteista lähetetty tyhjäpullo takeisiin ja saat tarjon hyvityksen. Eni aiheutmäksiä. Mitä siis nuorisojoiden takaa, että korkeat ja hiildovden siin ollar. Inakselnit searchon sen lisäksi antaa teistir kurtarvaisessa, meillä on tuotteita, jotka käytännössä myyvät itsensä yrityksessä, joka on täydellisesti linjassa markkinoiden muuttuvien ostotottumusten kanssa. Annamme sinulle kaikki työkalut, järjestelmät, verkkosivustot, videot, koulutuksen ja kaiken mitä tarvitset, jotta voit ansaita lisätuloja helpommin ja nopeammin kuin mikään muu alan yritys. Itse asiassa tämä video, jota katselet juuri nyt, on osa alan tehokkainta Powerline-vetoista markkinointijärjestelmää, jonka avulla voit varata ilmeisen väliaikaisen paikan yrityksessämme, ennen kuin channelhun tarvitsee sitoutua mihinkään aloittaaksesi. Tämä tarkoittaa sitä, että kun kirjoitat nimesi ja sähköpostiosoitteesi tälle sivulle, me varaamme sinulle välittömästi paikan ja näytämme kaikille, jotka tekevät saman sinun jälkeesi, sijoittamalla heidät sinun alapuolellesi Powerlineen, joka torstai-ilta on viimeinen päivä, jolloin voit lukita paikkasi tai jäädä pois. Jokainen, joka lukitsee paikkansa liittymällä Livegoodin jäseneksi vain $1,50 kuukaudessa ja $1 kertaluonteisella liittymismaksulla siirtyy voimajohdon yläosaan kaikkien odottavien yläpuolelle,
Nämä ihmiset sijoitetaan sitten nopeasti täyttyvään 214 pakkomatriisiimme ennen kaikkia heidän alapuolellaan olevia ihmisiä. Jokainen henkilö sijoitetaan siis matriisissa korkeimmalle käytettävissä olevalle sijalle ilmoittautujan jälkeen. Tulemalla Livegoodin jäseneksi säästät jopa 75% maailman laadukkaimmista ravintolisista, jotka pitävät sinut ja perheesi terveenä. Ja jos satut saamaan joitakin ihmisiä matriisissa allesi ja ansaitset muutaman $100 lisäansioita kuukaudessa tai muutaman $200 lisäansioita kuukaudessa, vielä parempi. Ja koska korvaussuunnitelmamme toimii, sinulla on mahdollisuus ansaita yli $2,000 kuukaudessa matriisissa ilman, että sun tarvitsee koskaan rekisteröidä yhtään henkilöä.